iltapäivä on mielenosoituksessakin. Mä oon, sen takia mä oon tässä nyt puhumassa, koska oikeesti kaikista eniten leikkaus kohdistaa meitä vammaisia sairaat. Koska oikeesti hallitus leikkaa meitä, että mahdollistaa meitä elää kokovaltaista elämää. Hallitus ei taju, mitä ne tekee tai miten se vaikuttaa meihin. Me halutaan elää täyspäitä elää vai mitä? Päivästä elämää. Mä haluun oikeesti, että asiat muuttuu. Jos on vaan hiljaa, mitä ei tapahdu. Mä haluun kiittää. Kiitos oikein paljon, Iida Kettunen, vammaisaktivisti.